kuulkaas lähtee. Olisi kyllä voinut jättää vähän enemmän tätä ulkorengasta. No, ei voi mitään. Voiko tästä tulla hyvä? Täytyy ehkä kehittää erilainen kamerusjuttu näille terälehille, kun nämä on vietäneet. Oi. Leikkausalusta kärsii tässä kyllä ihan kauheasti. Sitä vartenhan se on tietenkin olemassa, mutta silti. Silti. Oops.
I agree with that. Kolme tehty. Neljä olisi vielä jäljellä. Seuraavana olisi sydänchakra. Ja siinä on aika paljon yksityiskohtia. Et todennäköisesti tässäkin menee se tunteroinen niin kuin tuossa ekossa. Ehkä. No ei välttämättä. Katsotaan se toiseen päivään. Huomiseen tai ylihuomiseen tai ensi viikkoon. Uskon tuosta tähän vedetukin. Kesältä aika kivalta näyttää. Se on sitten taas toinen juttu, että miten hyvin ne toimii. Kyllähän varmaan ajaa ihan asiansa. Mä luotan siihen, että tästä tulee vielä hyvä juttu. Moi moi!